kolmas tuplausvideo ja mä puhun ärsyttävistä asioista. Mun mielestä ärsyttävä asia on se, että jos joku valittaa jostain niinku turhanpäiväisestä. Ja sit toinen, mun mielestä ehkä on tyhmää semmonen, niinku puuttua toisten asioihin, niinku mitkä ei niinku liity suhun. Se on ihan tyhmää. Sitten mun mielestä semmonen, niinku, että jos joku pakottaa sun esimerkiksi puhua koko ajan, päätät koko ajan, niin ei se oo hauskaa. Ja sitten se, että haukutaan ja sit ehkä valehtelu. Mä oikeastaan valehtelu. Mut ehkä valehtelu. Ja sit ehkä se, että niinku tullaan niinku soittelee tolleen noin pilapuheluita, niin tälleen. Miksi sä menit soittamaan? Se on ärsyttävää, kun ne soittaa mua joku pilapuheluita. Sitten se, että valitaan, mitä mä nyt ponitan Robiniin, niin tullaan päin naamaa sanoa, että hyi. Sillä ei ole kuules väliä, mistä lauluista minä tykkään. Mutta Robin on haamo, tiesikö sinä? Tiesin minä, mutta hän ei ole ehkä homo. No mistä sinä kuule voit tietää kyllä? Selvä. Sitten se, että mun valitaan, jos mä ensin vaikka teen läksyjä. Eli teen mulla läksyjä, sit mua haukutaan hikeäksi. Ja sit ehkä se, pitää haukkua ihmisiä rumaksi. Kaikki on kaikkien näköisiä. Turpo on kanin näköinen. Minä olen ihmisen näköinen. Enkä korillan näköinen. Mutta mun mielestä nämä kaikki oli ärsyttäviä asioita. Ja sanokaa mitkä ärsyttäviä asioita. Ja mulla on nyt tää semmonen juttu, et ja sitten yksi juttu. Tullaan valittamaan, että minä en osaa kruisata. Tuolla mun takanani on kruiseri. Ja sitten tullaan kuule valittamaan vapaasti. Sinä et osaa mennä sillä. No kyllä mä osaan mennä sillä. Ei mä varmaan semmoista ostais, jos sen osais. Kaikki on nyt kysynyt, mistä tuo ihme on tuolla noin tuo mun takana. Se on stadium. Mitä kirjoittaa alas, että se on sieltä. Ja mä valitan joskus jostain asioista. Esimerkiksi siitä jos vakipää. Mä en oikein saa. Oh my god! Oh! Jänis on taakka. Niin tää on tiistai. Kukaan tietäis. Kani! Ai söks! No. Moro taas jälleen kerran.